Kevät on saapunut taas saaristoon ja luonto herää eloon talven jäljiltä. Jäiden lähtö on vaikuttava osoitus meren voimasta. Vedenpinnan noustessa vesi peittää jään alleen ja hajottaa sen pieniksi lautoiksi. Lautat kulkeutuvat merivirtojen mukana avomerelle, jossa ne sulavat jälleen osaksi merta. Muuttolintojen paluu on yksi ensimmäisiä kevään merkkejä. Suomen saariston läpi lentää joka kevät noin 100 miljoonaa lintua. Jäiden lähtö merkitsee niille ja myös Suomessa talvehtiville linnuille parempia mahdollisuuksia hankkia ruokansa merestä. Jään alta paljastuu myös ikävä yllätys. Itämeren rannoilta löytyy paljon roskaa. Osa on ihmisten rannalle jättämiä, osa merestä rantaan ajautunutta. Suurin osa roskasta on erilaisia muoveja. Muovi ei maadu. Se vain hajoaa ajan mittaan aina pienemmiksi ja pienemmiksi paloiksi. Tätä useimmiten paljain silmin näkymättömissä olevaa roskaa kutsutaan mikroroskaksi. Muovi siis häviää silmistämme, mutta ei luonnosta eikä merestä. Muoviroska matkaa mereen monesta eri lähteestä. Vuonna 2010 Suomessa syntyi yhdyskuntajätettä lähes 500 kiloa per asukas. Tästä määrästä noin 200 kiloa päätyi kaatopaikalle. Se on huomattavasti enemmän kuin esimerkiksi Belgiassa tai Ruotsissa. Sveitsissä kaatopaikalle ei päätynyt uutta jätettä ollenkaan. Toimiva jätehuolto onkin isossa osassa roskaantumisongelman ehkäisyä ja ratkaisua. Muovi sisältää paljon lisäaineita, joiden tarkoitus on parantaa sen käytettävyyttä. Valitettavasti suurin osa näistä aineista on myös hyvin myrkyllisiä. Lisäaineet eivät usein ole vahvasti kiinnittyneitä muoveihin, jolloin ne vapautuvat helposti ympäristöön. Muoveissa käytetään laajasti ftalaatteja. Niiden tärkein käyttökohde on PVC-muovin pehmentäminen. Eläimille ftalaatit aiheuttavat muun muassa sukupuolielinten epämuodostumia, hedelmällisyyden laskua sekä feminisaatiota eli naaraspuolisten sukupuoliominaisuuksien kehittymistä. Ihmisillä on havaittu, että ftalaateille altistuminen on yhteydessä samankaltaisiin vaikutuksiin. Esimerkiksi Pohjoismaissa on havaittu miesten hedelmällisyyden laskua. Muovijätteen hyödyntäminen materiaalina on vielä vähäistä. Vuonna 2010 kaikesta kerätystä yhdyskuntajätteestä erilliskerätyn muovin osuus oli vain 1/4. Lajittelemattomasta sekajätteestä päätyi suoraan kaatopaikalle noin 45%. Muovin matka mereen alkaa usein jo kaukaa sisämaasta. Kaatopaikkojen lähellä virtaavien pienten jokien mukana roskat ajutuvat mereen laskeviin jokiin. Myös kaupunkiympäristössä syövät linnut kuljettavat mukanaan muoviroskaa luontoon. Kaupungin kaduille jätetyt roskat huuhtoutuvat sadevesien ja lumien sulamisvesien mukana jokiin. Myös tuuli kuljettaa kevyempiä roskia tehokkaasti mukanaan. Arvioiden mukaan noin 70% mereen päätyvistä roskista vajoaa pohjaan. Noin 15% jää kellumaan veteen ja 15% ajautuu rantaan.
Suurin osa meren roskasta on siis piilossa pinnan alla. Nämä roskat muodostavat merkittävän uhan ympäristöllemme. Muoviroskan mukana luontoon pääsee myös muovin sisältämiä myrkyllisiä aineita ja kemikaaleja. Vaikka Itämeren muoviroskasta ja sen vaikutuksista eläimiin ja ihmisiin tiedetään varsin vähän, tiedämme sen vaikuttavan eläviin organismeihin ainakin 2 tavalla. Linnut ja kalat saattavat takertua suurempiin roskakappaleisiin. Ne saattavat myös luulla roskaa ravinnokseen ja tukehtua nielemiinsä palasiin tai nääntyä nälkään muovin täyttäessä niiden vatsat. Pilkkoutuessaan pieniksi partikkeleiksi muovihiukkasten pinta-ala suhteessa kokoon kasvaa ja ne keräävät itsensä vedessä ja olevia myrkyllisiä aineita pesusienen tavoin. On mitattu, että muovihiukkasessa voi olla yli 1 miljoona kertaa enemmän myrkkyjä kuin vedessä sen ympärillä. Vaikka muovihiukkaset kulkeutuisivat eläimen elimistön läpi, hiukkasten sisältämät toksiinit voivat liuta ruoansulatuksessa ja vaikuttaa haitallisesti eliön elimistöön. Tutkimusten mukaan 98% Pohjanmeren myrskylinnuista on muovia vatsoissaan. Keskimäärin linnuilla on vatsoissaan 34 milligrammaa muovia. Tämä vastaa lautasellista muovia ihmiselle. Arvioiden mukaan satojen eläinlajien tiedetään kärsivän muoviroskasta, joko kuristumisen, takertumisen tai syömisen kautta. Ihminen on luonnon ravintoketjun huipulla. Tämä tarkoittaa sitä, että loppujen lopuksi muoviroskat ja niiden sisältämät myrkyt päätyvät meidän lautasillemme. Muovia käytetään nykyään kaikilla elämän aloilla. Muovi on suosittua, koska sitä voi helposti muokata erilaisiin tarkoituksiin. Sitä pidetään myös hygieenisimpänä vaihtoehtona pakkausmateriaaliksi. Suurin osa muoveista on suunniteltu kertakäyttöiseksi ja niiden käyttöikä on keskimäärin alle vuosi. Materiaalin edullisuus on pitkälti mahdollistanut yhteiskuntamme nykyisen kertakäyttökuluttamisen. Muovi on tarjonnut meille nopean, edullisen ja steriilin vaihtoehdon ylläpitämään kertakäyttökulttuuriamme. Nyt uhkaamme kuitenkin hukkua siihen. Muovia tuotettiin vuonna 1950 noin 1,5 miljoonaa tonnia. Tänä päivänä vastaava määrä on noin 250 miljoonaa tonnia. Määrä on tasaisesti kasvussa. Maailman kaikki meret ja vesistöt ovat yhteydessä toisiinsa. Merivirrat kuljettavat mukanaan roskia, mikä tekee ongelmasta maailmanlaajuisen. Yksinkertaista ratkaisua tähän ongelmaan ei ole. On arvioitu, että vaikka muovin käyttö lopetettaisiin maailmanlaajuisesti tänään, meriin kertyisi muovia siitä huolimatta vielä jopa satojen vuosien ajan. Muovista on tullut keskeinen materiaali yhteiskunnassamme, ja tämän muuttaminen ei tietenkään ole yksinkertaista. Ainoastaan muokkaamalla kulutuskäyttäytymistämme enemmän maatuvia ja biohajoavia materiaaleja suosivaksi pystymme vaikuttamaan muoviintumisongelmaan ja vähentämään roskien syntyä. Tämä vaatii meiltä kaikilta paitsi tietoisia kulutusvalintoja, myös aktiivisuutta tavaroiden tuottajien suuntaan.
Muoviintuminen on suuri uhka koko meren ja sitä ympäröivien rantojen ekosysteemille. Tästä ekosysteemistä mekin olemme riippuvaisia.